Noreen, let's go. Eli tuonne noin pitäis mennä jonnekin. Romimmeri. Kato, kun mulla on hyvin pää lainattu ton kompassin mukaan. Oho! Miks mä hyppäsin suoraan jonkun tommosen purple-pallon päälle? Jaha, sit saa boostin. Vesifysiikat toimii niinku pitää. Kaikki ok. Vähän tota ylemmäs, niin oh, perse kiistuu hyvin sitten tossa. Mikäs kysymysmerkki siellä? Hieno kuvakulma. Kukas hemmetti siellä oikein majastaa? Mennäs kattomaan. Jos mä pääsen ylös tonne tietenkin... No niin. Hello! Kuka sinä olet? Ah, Death! Is it Yah that approaches? No, it's me, Therem. Oh, even worse. No, Jeremy, it's me from Borgia. I've been looking for you guys. I'm here to help. True. I guess I need to weigh my grievances better. It's just you here, Jeremy? I came to the Vale because I heard the men were here. Where are they? You were together, right? Aye, but I can't say where they are, save that they were brought in sight. Ah, it's good to see you, boy, truly. I got away in time, but the Vale is treacherous. I got bitten while swimming up onto this land, island. I can help. You need to get on my boat and I can bring you home to Borgia. You'll be okay. No, lad. Facts is facts. I won't make it home. You can help me, but I can help you. Listen, we weren't prepared. We had a bell, but it wasn't enough. We tried using the one from Borgia, but it still wasn't enough. It just alerted them. You need to go to the outlying island and get properly prepared. There's a spell you need to get through the Vale's fog. You need the correct bell. It will help you navigate the treacherous waterways in the Vale. And you need a code. There's a code to the inner sanctum we didn't have. Terrible mistake. We were overtaken, but they're still in there. And they're still alive. I'm sure of it. You can save them. Okay, I'll do this, Jeremy. I won't lead you down. Mulla on vähän sama juttu, Auvinen. Mulla on sama ongelma Twitchin kanssa, että alussa ei mennä pyörimään, mutta sitten jotenkin jossain vaiheessa lähtee pyörimään. Eikö mun kaikki nuo kavat oi jo? Really? Sama hemmetin dialogi uudestaan. Mitä? Missä mä täällä niinku kartasla en mene kerro? Ees kerro. Ei tekee se kerro. Jossain mä olen. Mikäs haamupaneeli tossa vasemmalla oikein on? Ase varmaan pääs. Okei. On mulla joku belli ainakin, mutta mitä mä tarvitsen kerätä oikein? Toi sanoi, että toi ei vieläkään kyllä ihan ylhäällä. Aa niin, tossa on se fog. Ton läpi ei pääse ennen kuin tekee jotain asioita. Hienosti muuten pyörii toi kello tossa. Unitifusiikat. Aha. Se käännetti meidät takaisin niinku. Että jos minä soitan sitä juttua nyt. Nothing happens. Pikkusen nää fysiikat kusee tässä pelissä. Eikö me olla tehty jo? Mä tarvin jonkun... Tarvii jotain. Varmaan se spelli tai jotain. En tiedä.
Mennään pörjää takaisin. Kysytään sieltä asioita. Hello. Se yksi sormi on vähän löysänä. Kannattais varmaan tehdä asialle jotain. Hello again, Terem. A strange guy in the tavern. Me ollaan mun mielestä kyllä nähty toi dialogi ennenkin. Tääkin mulla on nähty ennen. We have seen all those dialogues before. Tää on se chickeni muija. Thanks Helga. Missä se baari oli? Oliks se... Se on tuolla alla... Eiku mitä hemmetti? Eihän ollu. Täällä on vaan se... Kummituspaikka. Very spoopy place. Missä se taverna oikein oli? Koita muistaa. Sulle ei ole mitään puhuttavaa mulle. Vanhaa dialogia. En mä varmaan täällä ole mitään juttua muille kellekään. Oisko? Ei taida olla. Mihinkään pitäisi oikein mennä? Mistä mä saan ton spellin? Seuraavaan paikkaan. Meille ei nimittäin koskaan kerrottu mitään. Me ollaan vaan selvitetty noitten aarteiden kun... Noitten saarien eri salaisuuksia. Tässä on nää mun... Kaikki kerättävät asiat, mitä mä oon kerännyt. Eli lisätty minun kotini. Kukas saa tuotteiden kaksi? Kaksi ruohopäätä. Mitäs tää jätkä täällä? Ehkä sillä on joku juttu, joka mä pystyn käyttämään. Niin joo. Tossa on muuten se tavara myös. Selvällä merkillä vielä. Missäs... Täällä on se Mysterious Mani. Kestä toi puhutte oikein, vai eikö täällä ole ketään? Ei täällä ole ketään. Mennäs katsoa tosiaan sen yhden jätkän luokse. Koska sehän meidät periaatteessa lähetti tälle kestille, niin ehkä hänellä on sitten jotain... Jotain tähän kestiin liittyvää. Noniin. Tän pelin fysiikkamallinnus on kyllä huonoa. Tai no, ei mun peliä voi syyttää, jos se johtuu itse enkinestä, mutta... Syytään siis moottoria. Mutta aina ei voi moottoria syyttää, kun on tekijöitä, osaa käyttää fysiikkamoottori oikein. Puhu sille muijalle. Älä sille puhu, kun se... Ei! No ei se muija tajua mistään mitään. Se on vähän kujalla. Jaha, tähän pitää craftata tommonen, jonka mie heitin sit suoraan päin seinää. Niin. Kiitos, hyvä. Ouch.
Katsotaanko sitä mitä sanottavaa meillä. Ei oo. Niinkö? Ei yhtään mitään sanottavaa. Kaiken tämän jälkeen mitä olen joutunut kestämään täällä paskapaikoissa. Noniin. Okei, tällekin pystyy travelaamaan ihan suoraan vaan. Ja tarvitsisi mennä tohon mun ihme laitokseen. Täältä mulla on saatu kyllä kaikki tarpeen, on varmasti. Mitäs himamamama? Tää on tää pikkusaari. Kyllä mä täälläkin oltaan mun mielestä kaikki mahdolliset paikat käyty. Meillä on 2 aktiivikestiä päällä, joka on jännä juttu, koska... Miksi? Ei pitäis olla. Ketäs työ ootte? Tyrem, you're back! I was just over on Himalu and I have a question for you. Is Tara short on Zemitara? Well yes. So you're the missing queen of Himalu. Shh, not so loud. No, it's okay. I went to Himalu and defeated the imposter. It's safe for you to return home. Seriously? I felt a shift before, but didn't suspect things had improved. Yep, they have. The imposter's dead. You should go back. That's wonderful to hear, but how? I knocked her out, and now I need your help. I need a spell that can clear the fog in the veil. Veil. Wow, you're serious about this. Yeah. If the spirit's destroyed, I should have magic back. Here, don't move. I'll cast a spell and we'll follow you through the veil. Thanks, Tara. Okay. Siinä on ensimmäinen ongelma ratkaistu. Vähän näyttää erikoiselta kyllä tuo ikoni tossa, mutta joo, okei. Okay. No tarvitaan yksi vielä. Mikä tää on? Joku pommi juttu. Jaa, tää ollaan nähty ennenkin. Okei, tossa saatiin toi. Missä on viimeinen osa? Missä on viimeinen osa? Missä on viimeinen osa? Katsotaan, se ei mitään tonne edes mennä. Mitäs Rockvelli? Rockivelli. Tää on tämä paikka. Saatiinko me täältä... Me saatiin se kirja täältä mun mielestä. Ei, kun mä annettiin se kirja, sit me saatiin jotain siltä tyypiltä, joka on täällä. No hyvin sä oot siinä keskellä tietä. Mä oon kyllä tehnyt tän homman ennenkin jo. Yhdessä videossa. Mä saatiin, se kirja mä saatiin täältä. Ei se tää paikka voi olla, mistä meidän pitäis mennä. En usko. En usko. Ei. Ei voi olla. Ei se toi. Ei se toi ole. Se jätkä vaan hävisi tältä kokonaan. Himalu Graver, toi mut tehti, mutta en tiedä minkä takia se on päivittynyt. Rescue the prisoner and go high. Go highsta me saatiin toi kello, mut... Saatiinko myö mitään tuolta sieltä aavikosta? Aavikolta. Me tehtiin tää, mitä sieltä tuli oikein?
Joku. Mikäs tää Dune on? Se on tää mesta. Tääkin me tehtiin jo kyllä mun mielestä. Wow, Mickey Peitsi, kiitoksia paljon lahjoituksesta. Oikein paljon kiitoksia. Tuohan tuli oikein suoraan puskista. Kiitos. Tuohan auttaa aivan hurjasti suoraan sanottuna. Kaappaavan kortin hankintaa. Mahtava homma. Arvostan tätä pientä lahjoitusta. Kiitos. Kiitos, kiitos. Saatinko mä tästä paikasta mitään? Mä nyt Mickey Peitsi veit minut viimeisetkin aivot tullut pois tästä järjettömän mahtavasta lahjoituksesta. No ei. Antoiko tää jotain? Mä nyt tää muistan, pitäis katsoa ne viimeiset videot läpi, että missä mä oikein tässä pelissä oli, mutta... tosiaan. Meiltä puuttuu tämä, mutta mikä se on? Mistä sen saa? Meiltä puuttuu jotain kluusejakin vielä, mutta mä en tiedä mistä nekäs saa. Himalu on se paikka, missä oli se... No se me tehtiinkin itseasiassa käytännössä nytte. Olisiko se tää? en yhtään tiedä. Tää pelikään anna mitään vihjeitä siihen, että mihin pitäis mennä. Täällä on vaan Rescue the Prisoner on Goha. Ehkä se antaakin meille sitten vihjeitä. Hetkinen. Hetkinen. Eihän me ikinä pelastettu tätä tyyppiä tätä ylhäältä. Totta. Miten se pelastetaan tuolta? Aivan oikein, aivan oikein. Me ei koskaan tätä pelastettu. Hei! Hetkinen. Miksi tuolla oli yksi hengissä vielä? Voiko tämä pistää tulee? Ei, se oli tämä näin. No. Se sammu saman tien, kun minä menin veteen. Se sammuu, kun mä menen veteen. Miten mä saan tapettua ton oikein? Onks mulla mitään... Mulla on kannon turretti. Ja se pistää sieltä vaikka tohon noin. Se hävis. Noni. Nyt hynttyyt yhteen ja mennään. Okei. Okay. Mitä? Taas se sammu. Minkä takia? Moro joku. Hyvää iltaa. Oikein hyvää iltaa. Ilmeisesti toi on joku vesielementti ja sammuttaa se osu minuun. Jep.
Enpä kyllä tiedä, edesottaaks tää yhtään sitä, että mä... saan, että on kaverin vapautettu tuolta, mutta no... Spekuloidaan ja toivotaan, että se auttaa jotain. Aina voi kaikkia koittaa. Aina voi kaikkia koittaa. Miksi se olisi auttanut? Niinpä. Miksi se olisi auttanut? Typerä Amadi. Ei tietenkään auta yhtään mitään. Pitää tehdä tosiaan tuolla valastukselle jotain tässä green screen hommassa, että... Että kattoo... Vaikka tossa parin viikon päästä... Kun ostaa muutenkin kampetta tähän kämppään, niin... Ostaa semmosen lampun... Ei se tarvitse olla kovinkaan kallis lamppu, semmonen, tiedättekö... Nostettava lamppu ja laittaa siihen jonkinlaisen pehmentimen, että se valo näyttää niin päivävalolta. Sitten heijastuu tuohon taakse, että mulla olisi tasainen niin kuin valoisuus tästä, ettei tarvitse käyttää luonnonvaloa suoraan. Se varmaan joku johtuu siitä, että kato, ideat on loppunut kesken. Ideat on loppunut kesken. Tehdään se Amari erikoinen. Sehän... Te tiedätte mikä se on. Huijataan peliä. Ei tehdä asioita niin kuin peli haluaisi, vaan tehdään ne silleen mitä Amari haluaa, joten... mennään tänne. Ja... Craftetään toi. Mennään tän kautta tänne. Voinko mä vetää vaan tän? Noin. Thank you so much! Sure, now can help... Now, can you tell me about the men that were here? Were they Vikings? Yep. They showed up, but the Julong soldiers repelled them. The great city of Kuhai. Well, the once great city of Kuhai. Things are a bit dodgy these days. Get that bell. To the waterway, but before you go, I'll be filling you on this place to go with what? Gohai, once the greatest city in all of Nygard, was grieving. Their beloved Empress Mei Ling recently had fallen ill and passed away. Her husband, Ju Long, known for his paranoia and unstable personality, was devastated by her sudden death. Ollaanko mä vähän edellä tässä tarinassa? He found evidence that her death was planned. He blamed the Vikings and swore vengeance. Gohai grew more oppressive. Ju Long enforced curfews, taxed his people into poverty, and increased the severity of punishments dealt out to lawbreakers. The Viking prisoner Tyrim spoke with had been locked up as an example. Ollaanko muodottaa vähän edellä tässä tarinassa, kun tuota... Get the bell from John Palace. I already have the bell. Mulla tosin oli ylimääräinen avain. Mutta miksi? Se ylimääräinen avain tuli siitä paikasta, missä oli se... itseasiassa tähän siis joo, Waterfay, elikkä se... Tonnehan siis mun piti... Täältä mun piti mennä ja meninkin täältä sinne... Tähän mestaan. Onks kaikki resetoitunut täällä? Aivan kaikki. Paitsi vihut? Meillä on se peli jo. Vähän turha niinku meen tänne. Mä nyt oon rikkonut tän pelihan täysin.
Olen rikkonut tämän pelin ihan täysin. Googlata asia huvikseen. Huijaan peliä. Huijaan täysin peliä. Cornerstone of the world. Nyt ollaan kyllä ihan väärässä paikassa. Emme löyä Googlella mitään. Emme löyä Googlella yhtään mitään. Mennään Steamiin katsomaan, olisiko siellä jotain. Yhteisökeskus? Miksi me pääse sinne? Cornerstone, the song of Trym. Niinku Trym. This guide will help you, mut täällä ei oo mitään. En tiiä, mä en löyä mitään. En löyä mitään tähän painuvaa. Ettikäs joku parempi googlettaja huvikseen, että mistä mä saan kaikki noi itemit? Muuten mä pyörin oikeesti joka ikisen kulman läpi ja katsoin, että mikä multa on jäänyt kattomatta. Mä vähän veikkaan, että se on se kirjastohomma. Toisaalta me saatiin sieltä kyllä se... En muista, mitä me saatiin sieltä, mutta mulla on tosiaan yksi ylimääräinen avain. Tämä on auki. Tuolla on vihuja. Tarkoittaako se, että se yksi ovikin on täällä auki? Sieltä tulee punassavua. It's not pleasant. No, sinne pääsee kumminkin, mutta me ollaan oltu täällä jo. Kertaalleen. Kuten näette, kaikki on auki. Ollaan menty läpi ne. Nothing new. Ehkä me pitää tehdä asiat uudelleen, koska, you know, ollaan jäljessä. Tai siis vielä mikin edellä. Asioita. Tehty asiat väärällä tavalla, miten pelini on halunnut tehdä. Tää me ollaan tehty. Jaa, mut se pitää tehdä vissiin uudelleen, koska why the fuck not? Se on capture cardi. Eli jossain vaiheessa hankitaan, niin päästään striimailemaan Viitä ja Viuuta ja niitten pelejä. Eli Nintendo-pelejä. Ja sitä myötä sitten päästään pelailemaan vähän erikoisempia Twitch-pelejä, koska noita Twitchissä ei yleensä näe kovinkaan paljon Wii-pelejä.
Muuta kuin ehkä Mario Maker, sitä on itse asiassa nähnyt aika paljon. Todella paljon. Mut kaikki Zeldoja esimerkiksi ja noita Monster Huntereita ja Bayonettaa ja mitä niitä on? Kaikkia mahdollista. Mulla on itse asiassa aika laaja valikoima viille. Viiuuta mä en ole vielä hankkinutkaan, mutta se tulee aivan varmasti hankittua jossain vaiheessa. Se on ostoslistan kärjessä. Tuli muuten hyvä tarjous muutenkin siitä, että luultavasti tulee hankittua aika nopeasti. Tässä piti ottaa toi alas. Tää on nyt siis vähän turhaa hommaa, mitä mä tässä teen. Koska me ollaan kaikki tää tehty aikaisemmin, mutta koska en nyt tiedä mihin on tässä matka, niin teen sitten asiat uudelleen. Luultavasti noin kaikki, en mä kaikista tiedä, mutta ainakin Zeldat, jotain Zeldoja mennään läpi ja niin kuin sanoin, Monster Hunteria ja vanhaa kunnon Mariota kyllä kanssa ja mulla on tosiaan aika lää pelejä, pitää katsoa mikä sieltä pelaa. Failframeja kanssa, että varmaan eurooppalaisille enemmän tutuksi tullut Project Zero. Mutta menee myös Fatal Frame nimellä. Niin sitä myös. Niin tosta aukautui toi, okei. Okay. Eikö tossa ole? On. Miks se luu auki? En oo muuten mennyt Ocarina of Time ikinä läpi. Se olisi hyvä idea. Se olisi hyvä idea. Onks täällä kaikki järjestyksessä? Mennään vaan näitten ohi. Onko noi ovet auki? Ne on auki. Joten pystyykö tästä harppaamaan tälleen ovelasti Amadi-tyyliin? Speedrun-taktiikoilla, koska eihän myö nyt mitään ovia katella. Pystyypä hyvinkin. Kukapa niitä ovia haluaisi katella? Tosta myöhä herätettiin se Jojo-Jojo-Hulingi. Apparently. Hei, älä tule takaisin. Tule takaisin. Noniin. Tässä oli hurjaakin hurjempi bossitappelu. Miettikääpä tämän pelin viimeistä pomoa. Tässä musiikki soimaa. No hei Mako, hyvää päivää. No mä sain sen bellin, että se on kyllä tehty. Se sitten lepottais mun suoraan niinku takaisin tänne, että et muuten tulekaan, bye bye. Okei, En mä tiedä, se vaan heitti mut pois sieltä. Mä olin kerralla, että tapettu se pomo siellä, niin ilmeisesti peli päätti, että et tule uudelleen tänne ja lähde hevohemmettiin. Miten me tästä paikasta saatiin oikein? Vitsi kun mä en muista. Mehän pelastettiin joku tyyppi tuolta. Sit se antoi jotain. Se on muuten tommonen. Miks? Varmaan tota varten, mutta se on. Joo. Mitäs Mogaga? Sekin me tehtiin kyllä. Nyt joku. Mako, kuulet siellä vaikka, että mistä mä saan tämän näin? Mikä tämä on? Cornerstone. Black. Mikä tää on? The Song of Thrym. Ja main quest
items vissiin. Löytyykö yhtään mitään tuollaisella hakusanalla? Koittakaapa löytää. Koittakaapa löytää. No niin. Liian monta kertaa paino shiftin, niin tapahtui näin. Muistakaa se. Täälläkään ei ole restautunut kaikki paikaltaan. Täältähän mä saan sen ylimääräisen avaimen. Mut. Mä oon käyttänyt sitä mihinkään mun mielestä. Täältä saa sen kirjan myös ja... Oliks tässä hurja tappelu? Oli vissiin. Täältä saa sen kirjan. Ei se kyllä täälläkään oo. Nyt tarvitaan kaverit walkthroughun apua. Muuten tässä pyöritään monta tuntia. Ja se ei ole kellekään kovin hauskaa. Meillä on jäänyt joku tekemättä. Joku asia löytämättä. Mistä se on arkku? En tiedä, mut siihen sitä saa auki. Siis tää on varmaan joku spelli, oisko se? Niin varmaan on. Mitä se antoi meille se äskeinen tyyppi? Antoiko se sen spellin meille? Nyt rauhoituttaa shifti. Pitäis ottaa käytös pois kokonaan toi. No niin. Selvä. Eteenpäin. No niin, nyt se toimii. Okei, kiitos. Yes, hienoa.
Mahtavaa. Aivan loistavaa. Ei mitään hajua, mikä toi äskenen oli, mutta semmonen. Semmosta tällä kertaa on. Paino niinku kaasua, niin täällä meni veden alle. Väärinpäin. Se pisti reversen niinku päälle ja... En... Nyt! Nyt loppu se pukaileminen, oikeesti. Mennään liian. Mennään törmää tuo kalasta ja ehkä se kertoo asioita. Sehän on puoliksi vedessä, koko hemmetin paat. Mikäs toi mesta oikein on? En tiedä, mut siellä on jotain. Au. Siellä on arkku. Meat cup. Okei, okay. Siinä on vissiin suurin damage koko pelissä, joo. Onhan tos... Speed. Sä oot ehkä vähän liian nuori juomaa kyllä, mutta tuota... Okei, okay, me löydettiin niinku pelin paras ase tosta vaan. Mitä?! Moroluvonna. Mitä mä äsken tein, näettekö? Mä pystyn rollaamaan veden alla. Siis... Mä pystyn jotenkin kumoamaan tän... animaation, että se ui, ja mä aloin rollaamaan veden alla. En tiedä, mitä mä sen tein, mutta tää oli hieno. Noniin. Meidän pikkupoika ottaa kännit, hyvä. Ja sit toi miinin partikkeli-efekti. Kattokaa tot kello. Ei jopa kautta. Mun pitäis mennä peli läpi ja se hajottaa itsensä. Onneks musiikki on näin ilostunut. Joo, minä tulen tästä näin. Moi. Au. Mikäs siellä hajoaa? Moi. Ei! Se kertoo sitä samaa. Tässä go to the inner sanctum. Okei. Okay. Onks nyt tässä samalla saarella tää paska sitten? No ei tietenkään. Miksi oisi? Au. Siellä on näkymätön seinä. Hei, mulla on muuten kaljatuoppi kädessä. Mitä sä oikein sanoi äsken? You need a code. Okei, odotas toi kännihomma pois. Koska oikeesti ei me pystytä pelaamaan peliä, jos me ollaan koko ajan kännissä. Peli on... Siis mitä tässä tapahtuu?
mitä? Hajoaks mun... Joo, mä tiedän, että ne on noin paskat tossa mun alapuolella olevina, noin robot. Mut siis... Miltä toi nyt näyttää? Joo, sinne menee. Joo, hyvä. Käydään täällä tutkimassa asioita vielä. Minimappi puuttuu. Ai. Täällä on tämä pyramiidi. Tää on aika mielenkiintoisen näköinen. Oiskohan se joku hintaus siihen, että täällä on joku dunkku tai jotain. Ehkä se menee tosta alas jotenkin. Oliks me saatu tuolta joku... Hui! Ai niin, tää on tämmönen... Hei! Nyt mä hakkaan sinun mun... Noin, mielillä. Noin. Miltä tuntuu? Saada kaljaa niskaan. Tai miidiä, mitä miidi ikinä onkaan. Jotain alkoholia se on. Mehän solvattiin tää puzzle jo kertaalleen. Mikä mä sain täältä oikein? Viikinkisimaa. Häh? Miks sä otit sen... uudestaan? Vissiin vähän pöyristettyä, joo. Mä en nyt tajuu. Kyllähän tää meidän tyyppi simaati jossain juoda, mutta tää on vähän semmoista... Näyttää olla vähän väkevämpää kamaa tämä. No. Siis tää peli on resettanut kaikki asiat. Tuolla se kasvaa, eikä se päästä enää meitä sisään. Okei. Okay. Mehän voidettiin se yksi tyyppi siinä tässä kilpailussa, eikö? Joo. Mä en nyt tiedä oikeesti mitä mä teen. Mä oon niinku tehnyt mun mielestä kaikki asiat, mutta joku multa puuttuu. Multa puuttuu tämä näin ja se on...
Joo, me ollaan oltu täällä kyllä. Ei täälläkään oo mitään meille. En minä tiedä. Mun pitää katsoa jostain. Wow. Ai niin, valtaa puskee itsemme taaksepäin, niinkö? Ei. Ottakaa se hetki. Enhän mä oon Steamissäkään. Tää on kokista ostettu. Fractured Space, now free to play. Ok. Herätäs täältä. Nyt tää muuten lataa jotain. Discussions. Not a game breaking bug in Himalu Dungeon. Oottakaas, luetaas vähän. Kaikki pistää messake heti tulee Steamiin. Nyt tulee kyllä liikaa spämmiä, hei. Kokissa pystyy nykyään yhdistämään Steamin sinne yhteen kogiin. Okei, tommoista mä tiennytkään. Hienoa. Luvannato jos muuten ihan mielettömän hyvä juttu. Joten miekin ajattelin, että olisiko mulla jäänyt. Sinne voi ehkä ollakin, että on jäänyt, mutta jos mä sain siltä tyypiltä kaiken, mitä mä halusin, ja mä tapoin sen bossin, niin en minä varmaan sit... En minä tiedä. En minä tiedä. Sitten kun en tiedä noita asioiden nimiä. Se voi olla kyllä sekin, että noi kestit puhuu ihan totta, mutta... Kun siis meillähän on tota... Find a way through, go up, get the bell. Meillä on se belli jo, mutta... Tää päivitty myöhään, koska me pelastettiin se prisoneri siis sen jälkeen, koska meillä oli ylimääräinen avain. Destroy the crystal in the Himalu graveyard. Ehkä luvunna sulla saattaa ollakin jotain ideaa tässä. Sano blue crystal, not crystals. Pitääkö mut mennä... koko paikka taakse ja... sinne niin... Wow, Mickey Peitsi! Kiitos todella paljon! No... Nythän sä rikkoit koko hemmetin... Doneita boksin ton takia. Kiitos. Kiitos todella paljon. Huhhuh. Mistäs tommonen donatehinku oikein tuli? No.
tuli mistä vaan. Kiitos, kiitos mielettömän paljon. Mikki Beitsissä! Huiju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 j
Mikäs tuolla hehkuu oikein? Nyt kyllä räjäytät tosiaan pankin. Sen viimeisen, mikä nyt on avikkomaisella koostilta? Okei, Auvinen, hyvä, kun kerroit. Ja jos on vielä yksityiskohtaisempia juttuja, niin kerro pois, koska me ollaan oikeasti nyt jumissa ja meidän on pakko tietää, mistä sen seuraava homma saa. Mut tosiaan, Mikki Peitsi, jos tulee semmonen olo, että nyt annoit ihan liikaa, niin sano vaan, minä palautan saman tien. Mä en halua sitä, että kellekään tulee paha olo Donaldin puolesta jälkikäteen, että jos on semmonen fiilis, että budjetti anna periksi, niin älä missään nimessä anna tommonen summia, mutta siitä huolimatta kiitos paljon. Tuo oli erittäin sydämellinen ele. Mennäs kattoo se. Jos sen saa tosiaan aavikolta, niin mennään suoraan sinne. Mäkin on aika lähes sitä graveyardia kyllä nyttäkin. No! Olko? Ai, sattuu. Pitää olla nyt lähellä. Okei, no, hyvä näin. Tuo on kumminkin niinku aika hurja summa rahaa. Kelle tahansa, että piti sen takia kysyä. Ai niin, tää meni tänne. Ei, en mie tota pala uudestaan ottaa. Vaakabusla. Hyvä kun sanoit. Can travel from here. Nyt mä tiedän mitä sä tarkoitat. Joko Amari on tehnyt omia pelejä? Tiedän kyllä mitä tarkoitat tosiaan. Wow, hei, hyppäs nopeasti, nyt alkaa kuvarutu kärsimään. Oon tehnyt itseasiassa muutaman pelin, mutta ne ei oo semmosia pelejä, joita pittis ihan julkaista. Me tehtiin sillä kurssilla muutama peli, ja ne on semmosia rokuelaitteja, jotka kestää muutaman, no, maksimissaan ehkä joku tunnin, jos pääsee läpi. Vähän niinku FTL-ikää. Mutta ei ikinä päästy julkaisuun asti missään pelissä, että ei oo mitään semmoista materiaalia missään. Vielä. Mutta tuota, Mikki Peitsin takia, joka antoi lähelle 200 euroa koko summan melkein. Joka on aivan käsittämätöntä. Kiitos vielä kerran. Niin. Mä kyselen nyt Irkin puolelta näiltä striimailta, siis jotka on striimannut ja tulee striimaamaan konsoleilla. Tai on sitä tietoisia, mikä on tällä hetkellä paras capture-kardi nimenomaan. Mä katsoin sen budjetin tosiaan, että se oli joku 200 euron pintaa. Siitähän toi tuli, niin mä kysyn niiltä mielipiteen ja ostan kortin ja pistän liittimet tohon telkkariin ja piihin ja sit päästään pelaamaan vähän erikoisia pelejä. Mä en oo nimittäin konsolipelejä 10 vuoden aikana, mitä mä YouTubeen videoita on tehnyt, niin en oo kyllä tehnyt yhtään kappaletta. No, miinus
emulaattoripelit, mutta ei koskaan niinku ihan niinku suoraan kapturoidut konsolin puolelta. Mennään tästä alas ja Auvinen nyt kertoo varmaan ratkaisun tähän hommaan. Okei, kiitos. Erittäin hyvä tietää, koska tää pelailu on ollut niinku tosi hajanaista ja me ollaan tehty asiat aivan väärinpäin, mitä oikeasti olisi pitänyt tehdä, niin mä oon oikeasti aivan hukassa, mitä pitää tehdä, mutta hyvä, että tuu selville. Elikkä kaikki ne vaakapuustot, joo, okei. Okay. Mennään etsimään ne. Mä jotenkin arvasin, että oli semmonen kutina, että täällä on joku jäänyt tekemättä, koska me saatiin... Mitä me saatiin? Onks tuolla muuten yks semmonen? Katsotaan. Koska me saatiin tosiaan sen yhden opeliskin puolesta niinku... vihje. Mut ei me saatu mitään niinku... main quest itemia sieltä vai? Okei, se ei oo teemämestä. Hetkinen. Mikä toi on? Tää oli vissiin se vipua opeliskissa. Wow, you're a ghost. Are you one of emu people? Yes, you have so graciously restored this monument to its former glory. Yeah, I need a goat for the veil. Ah, the veil. I know it well. It was a glorious sight once. Though Mokaka was itself glorious once. Teeming with life, green and gold. Yeah, this island's looking kinda shabby. Why is that? We had the blue crystals, we had granted ourselves life eternal. But that didn't help us preserve the world around us. Everything began to move faster, continually speeding up. Monuments fell faster than we could repair them. Land parched faster than we could irrigate. Irrigate. It sped up even more. We began to lose each other. It's all going so fast now. I can't keep up. I can't. Crafting speed increased. Ja siinä on se meidän juttu. Yes. Hyvä. Kiitos, Auvinen. Thank you very much. Okei. Kyllä, luvonna. Se oli niinkin yksinkertainen asia, kun piti vaan pyörittää sitä, niin se oli siinä. Mut kaikessa realistisuudessa, niin kyllähän toi varmaan aika monelta on saattanut jäädä jopa niinku ohi korvien. Okei, nyt pitäisi olla kaikki asiat. Joten mitä meidän pitää nyt tehdä? No, edelleen hinteessä lukee nää, mutta me ollaan tehty ne. Joten... eikö mennä suoraan sinne eteenpäin? Puhutaan sille tyypille vaan. Sehän kertoo sit kaiken varmaan tarvittavaa. Toivottavasti. Miks tää kukaan pännää oikealle? Hei, lopeta. Lopeta! Edelleen hyvin muuten alainaa toi mun pää ja tää kompassi.
No niin. No niin. Joo. Joo. Ei pääse hyppäämään mitenkään tonne. Okei, okay. Siis ilmeisesti päästään sitten läpi jo. Päästäisikö me läpi jo nyt tästä veilistä, kun meillä on nää kaikki. Noni. Hyvä, jep. Aikamoinen seinti tosiaan. Noniin, let's go. Se mulla on, mä en tee mitään, se menee ihan omituista toi laiva. Fast travel to the veil. Nyt on kuumottava paikka. Wow. Kompassi näyttää suoraan ylöspäin. Vielä joku tunnin verran, puolitoista tuntia. Mut Mikki Peitsi perjantaina, mä kerron sitä kohta vähän tarkemmin lisää, mutta meinasin, että perjantaina pidetään semmonen asia, että heti kun mä pääsen töistä noin kahden maissa, niin siitä joku. Mikä siinä on? Niin, pääsen kahden maissa, niin siitä joku tunti ehkä eteenpäin, 3-4 maissa oisko, niin lähettää siitä striimaamaan tonne aika pitkään yöhön, ehkä 12 yhteen asti, ja pidettäis vähän pidempi striimi, perjantaina. Pitää vaan varata tarpeeksi ruokaa viikonloppuun venoihin, että selviän semmoisen striimin. Saa nähdä, kestääkö mitään maratonia sitten kesä-heinä. No nythän on kesäkuu, mutta siis yleensä on ollut juhannustriimit sun muut, mutta katsotaan. Ainakin perjantaina pidetään vähän pidempi striimi, se on varma. Mitäkään noitten syyttämiä oikein auttoi? Ne varmaan aukas jotain, mutta mitä? Kun mulla kerran toi belli on. Onko se karttaa? Ei. Sisältä karttaa ei ole. Joo, minä kerron ihan kohta vähän tarkemman aikataulun sun muun. Mä pistän sen tonne YouTubeen kanssa, niin saa kaikki sen saman tiedon, että pidetään vähän pidempi striimi. Koska edelleen meillä on se jakautuma, ikävä kyllä, että on tupekatsoja, on sitten myös Twitch-katsoja. Eikä nyt sille oikein voi mitään, koska jotkut vaan tykkää katsoa videoita, jotkut tykkää katsoa suoraan sitten striimistä. Aukeeko tää suoraan nyt mulla vai ei? Mitäs mä teen näin? Pelit on vähän auki vielä, mitä mä striimaan, mutta tosiaan striimi on perjantaina tulossa, se on sata varma. Pidempi striimi siis. Saiskohan ton Plantik jotenkin ujutettua Skypeen vaikka tai jotain, pääs pelataan co-op. En tiedä. Se on niin Overwatchissa kiinni, että mä en tiedä, pelaako se yhtään mitään tällä hetkellä. Mikäs tää mesta oikein, kun se on niin avonaisen näköinen.
Ajettiin suoraan Karille. Kertokaa, kompassi näyttää alaspäin, mutta eihän se kompassi oikein kerro mitään. Ei ole tähänkään asti kertonut. Juonellisia pelejä. Kenenkä tuolla on? Tää laiva vetää ihan omaa soloa. Se on itseasiassa, Auvinen, todella hyvä idea. Saadaan nimittäin vähän, jos tää nyt liikkuu, se on. Hei, oikeesti. Ai. Miten sä pusket oikein? Ja kyllä, ei. Kain kukura sinne ei vähän ensinnäkään pääse, että joo. Kääntyykö? Neverwinteria Plantin kanssa, no. Ei me varmaan tota, meillä ei oo savee siinäkin enää. Siis, miten sä voit osua mihinkään tällä? Ilmeisesti tonne ei pidä mennä, se on. No niin. Moro Arturi. Mitäs nää kristallit tästä tekee oikein? Mikä tuolla on meistä? Mikä toi on? Fysiikat toimia silleen. Täällä on save-kristalli ainakin. Ok. Aivan kauhealla ja crafti-materiaalia. Arturi, sä missasit just niin huimat Mickey Pacein Patesin tota noi donatit, että ei mitään järkeä. Kaveri pisti kylmästi semmoset 185 euroa, vai mitä se olikaan. Lähelle 200 euroa rahaa, että olen nyt vieläkin vähän ei mene kekene tässä. En oikein tiedä mitä sanoa, mutta olen syvästi kiitollinen. Ja erittäin hämmentynyt samalla. Ajan sen takia varmaan päin seiniä koko ajan. Täällä on patsaita muista, mutta se nyt ei. Mitä? Mä pistin nyt tulee ne muutamat kellojen tortit siellä, mutta sekään näyttää olla yhtään mitään. Ja täällä on vaan reitti tänne päin. No, nyt on kyllä taas hakusessa vähän mihin pitää mennä ja mitä pitää tehdä. Täällä on muutamia kristalleja tosiaan, mutta hetkinen. Enhän me pysty tuhoamaan näitä tota. Missä se mun bumerangi oikein oli? Tässä näin. Häh? Jos näillä kökköpelimekaniikoilla pitää tuhata noin kristallit, niin auto armias.
Toivottavasti ei. Muuten minä heitän ton pyramidin omaa kaulaan. Ei, se on auki. Ei se ole auki. Eihän tosta välistä pääse uimaan. Arvatkaa, kuinka monta kertaa tässä pelissä on ollut noin helvetin monta isoa väliä, josta mä tiedän, että mä pääsen mun hahmolla läpi. Mutta kun siinä on hitboxi on kiinni siinä hommassa, että sitä ei pääse läpi. Ja nyt se... peliteko niinku prosessissa voi käydä mielessä, että sä teet eri objekteja, joissa on erilaiset hitboxit, että niiden välistä pääsee ja ei pääse. Se on paskaa designia. No, ainakin se selvisi nyt. Persi. Morogani. Joo, sama juttu kuin Artonille, niin Tossa vähän aika sitten, noin 30 minuuttia sitten, niin... Niin kuin Mikki Peitsi just tuo sanoi streamissä, että hän lahjoitti aika ison summan tuohon... tuohon Capture Cardin hankkimiseen ja... Se meni vähän yli donate rating. Nyt saadaan kyllä varmasti hankittua se, mitä halutaan. Ainakin nopeuttaa tätä prosessia niinku erittäin paljon. Hei, eikö se nyt oikeesti pääse? Ja sitten tarjotaan... Okei, no, mulla on itse asiassa ylimääräinen avain jostain kumman syystä ja... niin, toi on se avain, mikä mun olisi pitänyt ton kautta hakea. Mutta kun meillä on ylimääräinen avain. Joo, Luvona kertoo kaiken oleellisen. Tää on vahvasti inspiroinut varmaan tuo Wind Waker, Zelda Wind Waker. Ja mä oon tupea tehnyt tästä videoita, no striimailu lähden, mä oon upannut vaan Twitchin kautta. Ja siis tässä on fysiikat aivan rikki. Ehkä se summaa tän koko peli. Onks tossa tuollakin avain? Eiku tää täytyy tuhota. Okei. Okay. Okay. Mitäs se ylhäällä sitten ois ollut? Koska se on kumminkin tikkaa. Craftausmateriaalia. Okei. Okay. Ei lopu kesken siis. Mikäs siinä meni? Joku örkki lentelee mun kämpässä. Niin se... Se... Mikä sen pelin nimi oli? Mä kyllä tiedän, mitä se tarkoittaa, mä en yhtään muista. Se... Ihan sama. Meni yli korvien. Tossa on tommon kääpiö.
Miksi se pisti ainoastaan ton vasemman, oikean puolen tulee oikein? Pisti se molemmat. Hei, sinä kääpiömies. Tee jotain asialle. Okei, tää on varmaan joku testi. Menen oikealle. Oceanhorn, kyllä, just se. Monster of Uncharted Seas. Just se. Kello 28, Kaani on keksinyt oikean ajan taas. Kaani ajan. Tää on joku puzzle-sale. Kato, pitää seurata noita. Burning... kaikki tää palaa. Tässä mitään pitää seurata. En minä tiedä, mihin mä oon menossa. Tuo menee vahvasti taaksepäin. On pikkujaa. No mitäs se iso mies, jolla on kello? Tai sit tuolla on oikea paikka, mutta niin. Siellä on vaan auki se mesti. Älä olekaan ihan hiljaa, se on huono asia. Aina pitää lurkkaajan puhua. Ja non-lurkkaajan. Lurker or not lurker? Mihin mä nyt oon menossa? No map available, sen näkee. Amadi on hukassa. Olen kartan ulkopuolella jossain. Hetkinen, näkyis mun hahmo tuolla? Näette varmaan työkin, kattokaa tonne ihan ylös. Siellä olen minä. Pitäisikö tätä kompassia oikeesti uskoo tässä pelissä? Olis mennyt mitään apua? No se ei varmaan mennyt yhtään mihinkään tää paikka. Menihän se. Tuolla olen minä, katsokaa. Missä mä oon? Mä hävisin tuolla meidän, tuolla. Hei, olen vähän nytten jossain. Olipa siinä helvetin hieno sein. Aivan mahtava sein. Siellä on taas tyhjyyttä. Onneksi meidän rakkaalle isolle alukselle ei tapahdu yhtään mitään. Onpa se kehittänyt tähän kohtaan hienon sokkion. Noniin. Sit taas mennään. Hei. Niin. Liiku. Jes, hyvä. Mentiin karille, vaikka ei tiedetty, että mentiin karille. Vaan kello joka puolella. Niitä varmaan pitää seurata, mutta kun... Mutta kun on vähän vaikea seurata. Eikö tää nyt sama paikka, missä mä äsken olin, vai ei? Okei, täällä on jotain. Vähän samankaltainen niin kuin ajatus oli itsellä mielessä. Ahaa.
Se on kompassi. Tää paikka on kompassi, mutta... Onko mitään niinku asioita, mikä... On. Okei. Okay. Eli toi pieni näyttää niinku... Se näyttää tohon noin. 1, 2, 3. Kolme sautista. Mikä on sautti? Se on... Tuolla noin. Eli se näyttää niinku... 1, 2. Tätä näin. Se näyttää tätä merkkiä tässä näin. Se menee siihen automaattisesti. Onko se nyt oikee? 1, 2 ja 3. Sitten... Tää toinen biisi näyttää niinku Westin suoraan. Tuo näyttää Mää, missä on Westi. Se on toisella puolella. Eikö se yli nyt? Ei, kun se just tossa. Onko? Sitten... mitäs se viimeinen näyttää? Iso näyttää niinku... 1, 2. Se näyttää norttia. Moro, mymmeli. Seuraava kertaa. Pidäpä hauska keskiviikkoilta. Missä tota se viimeinen on? Tossa on sautti, eli nortti on tuolla. Ja se halus laittaa sen semmoseen paikkaan kuin... 2. Tonne päin. Ei, hetkinen. Tonne päin, elikkä... Tähän näin. Tähän näin. Jos mä nyt pystyisin jotenkin tätä puskemaan tonne, koska tää on aika hidasta. Aha, nyt se otti kauhean boosti. Miksi se... Noni. Onko se siinä nyt? Katsotaas vielä kerran. Onko se niinku noitten välissä? Hetken, monta siinä on? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. On se sitten ihan oikeassa vissiin. Eli 2 ja sit se on tossa. On. Toi on suoraan Westiin.
Ei toi on muuten vesti, toi on E. I am stupid with myself. Toi on vesti. Sittenhän on... Aa, katos, tapahtui jotain. Something is happening. Wow. Wow. Mitäs täältä sitten löytyykään? Otetaan toi miini käyttöön, se on meidän paras ase. Saadaan kännit samalla. I have not had form in so long. I have been one with all the mingling souls and the crystals for so long that this separation is strange. Sorrowful. What's doing this? This place is so strange, and I'm starting to feel sick. I am unsure of the cause. Too much disorientation. But something big is behind this. I feel a pull. The vital essences of all souls that have touched crystals are being called here, called forth for some larger purpose. They're all being summoned together into a form, perhaps to achieve what the Emu sought and failed at. Immortality. The crystals have remarkable restorative properties. I can tell you, your cell have discovered this. They must have learned from the mistakes of the Emu and improved upon those failings. Can you help me then? It sounds like you know what's going on more than I do. I cannot. I am unable to move. Even communicating requires much of my faltering resolve. I don't have much time left. Go now. I feel sick. Yes, the ritual is starting. I can feel it pulling at me. It brings together all the spirits touched by the blue crystals. You have made use of the crystals, thereby turning them to your life essence. That doesn't sound good. The hooded ones will be able to draw life essence from anyone who has come into contact with the blue crystal. This powers their evocation. But these crystals are everywhere. On all the island, there's this one next to my parents' house, though they're not safe either. No. If you wish to maintain life of the flesh, then you must stop this. Go stop the conjuring. I've already been too trained to do more for you, but steel yourself. The danger ahead is great. It will not harm the living until after it has finished feeding on older souls. You must hurry. Okay, I can do this. I know I can. Synthesis. Let's go. Let's go, guys. Let's go. Jaha, sä hajosit siihen. Tai kun katso sinua päin, niin sä hajosit. Mulla on vähän samanlainen fiilis yleensä, kun mie lähden töihin. Ota se kaljapullo pois kädestä. Mä tykkään siitä, että sulla on kauhean känni päällä. Wow.
Jaha. Rakentaa jotain titania sinne. Titani tekee asioita. Hei! Rock Lord! Oh my god. Älä putoo! Tuos keskelläkin on yksi. No! Fuppi! Okei. Okay. Let's try this again. Hieno viimeinen musiikki. Opeta se imuttaminen, hei. Sopi hänen. No eikä! Käytä sitä, hei! Käytä! Jei, mun napa! Hyvin pudotettu alas. On muuten hyvä biisi. Voi ei, Rock Lord imee. Siellä on kaksi. Et putoo nyt siinä, eikö? Olen jumissa, hienoa. Ei oo todellista. Tapa mut.
No ainakaan mun tarvitse ottaa uudestaan sitä. Voi mersen perse. Joo, ei tää nyt ihan, ihan sitä mallia kyllä ole, että voin sanoa ja myöntää sen. Ei, se imee taas. Aika lurputtaja. Aikamoinen snurperi. No niin, josko nyt päästäis eteenpäin? Siellä on vielä yksi, keskellä on yksi. No niin, nyt mulla on joku Stone Mace. Minä olin tämmönen. Tässä toi keskimmäinen tyyppi, sekin kuoli vissiin. Ja nyt se on se pää. It's an evil head. Se on pää. Voi minua. Siis nyt on hurja bossi, hei. Nyt on paha bossi. Hei, mä otan miidin käyttöön kyllä. Au, missä mun miidi on? Tuolla. Sehän tappaa kaikki, sehän on ihan... Uber-bro. Kato nyt, kaikki kuolee. Känny pois. Voitettiin siis Siman avulla. Viikinkin Siman avulla. Tosta ei varmaan pääse yli kylläkään. Tai no itse asiassa pääsee. Tehdään näin. Huijasin. On se. Se on tarpeeksi kova jätkä. Se on siis suorastaan paras jätkä tähän seikkailuun. Tää on semmonen huone, minkä miekin voisin designaa. Ai. Ja siellä on se kaikki viikingityypit. Tyrion found his father there in the dark, more helpless than he'd ever seen his father before. The men all gathered around Tyrion to ask how he came to be there. He told them of the islands he'd visited, the people he'd met, the obstacles he'd overcome. He saw his father's approving smile glint in the darkness. Finally, Tyrim's father stood up, took his son's hand and said, "Let's go home." "Ah, child, you're asleep. Some stories last too long, though some don't last long enough. Some will change one person's life and leave another cold. Some of us share stories to push others along to sleep, and some of us share our stories to remember the ways in which we were once alive."
Sitten me päästiin Valhallaan. Jee! Yeah! Jossa oli paljon... lampaita. Mikä tää paikka on? Onks tää... This must be... This is heaven. That was expected. Mikä toi on? Se mun save kristalli. Sieltä tuli hai! You know. Jakka hai, kyllä tuota se myös ennenkin kuullu. En minä tiedä. Niinku pikkusen random. Me ollaan yhtään haita nähnyt koko pelissä, sit tulee tommonen. Se on varmaan kun asit, että nekin on käyttänyt pelissä. Okei. Okay. Joo.